Eli näiden eläintarhan kisojen järjestämisestä vastaa Stalian fysioterapeutti-opiskelija. Tässä on kisojen kisaisäntä Jani Ikonen. Minkälainen haaste tämä on ollut järjestää nämä kehitysvammaisten kisat tänä vuonna? No on siinä tekemistä ollut, että sitä on ollut kyllä niin kuin monta miestyötuntia, en edes tiedä pysty laskemaan, koko luokka on kaikki tehnyt jotain. Ja sitten siinä on just kun kisaajia ei voi jakaa iän mukaan luokkiin, vaan sitten käytetään tässä nyt sitten että sen verran, että saadaan tasaväkisiä niin ryhmiä ja lähtöjä, niin heidät pitää jakaa se aikaisemman tuloksen mukaan ja sitten saadaan toista 100 ihmistä tulokset laitettua sopivalle listalle ja oikealle paperille ja kaikki, niin kyllä tässä on ollut tekemistä. Nyt ollaan varmaan noin puolessa välissä kisoja. Miten kisat on sujunut tähän mennessä? Hienosti, mahtavasti on mennyt tähän asti. Että oli hienoa, että nuo meidän avaajatkin pääsi jakamaan palkintoja ja olemaan tuossa läsnä tuossa alussa. Minkälainen tunnelma on ollut tähän mennessä noin niin kuin järjestäjätaholla? No sehän oli ihan upea. Tietysti mä oon ollut tosi ihapaiseessa ja ahdistuneena, mutta ehkä sekin nyt helpottaa, kun mä ajattelin, että mä lakkaan sekaantuvasta, niin se ehkä lähtee vielä paremmin sujumaan.